taisteluun kaikkia maailman vääryyksiä vastaan. Näetkö, miten tuolla kurkottelee valtavia jättiläisiä? Mutta eiväthän nuo ole mitään jättiläisiä, vaan tuulimyllyjä! Sancho, Quijote, Quijote ja Sancho. Sancho, Quijote, Quijote. Sancho! Tänään on nenäpäivä. Mikä? Nenäpäivä. Eikö meidänkin pitäisi tehdä jotain todellista hyvää? Sen sijaan, että aina vaan näytellään teatterissa. Aivan! Minähän olen vannunut käyväni taisteluun kaikkia maailman vääryyksiä vastaan. Tästä päivästä lähtien meidät tunnettakoon nimellä Hyvän mielen ritarit! Sancho, Quijote, Quijote ja Sancho. Huomaatko, Sancho? Tuolla kuljetetaan viattomia ihmisiä vastoin tahtoa. Mitä sinä meinaat nuon lapsia? Ei, ei, ei! Vanhat vankeja, joita kuningas vie väkipakolla sotalaivoille. Seuratkaa minua, ihmispoloiset! Johdatan teidät vapauteen! Me olemme hyvän mielen ritarit! Ovat uhka kaikille maailman lapsille. Totta. Kaikki maailman karamellit ja makeiset on syötävä. Tarkoitan tuhottava. Tämän hoidan minä. Minulla oli kyllä enemmän mielessä roskaaminen ja luonnon tuhoutuminen. Varoi! Tehtävä suoritettu! Sattuu mahaan! Me olemme hyvän mielen ritarit! Valtava haaste! Katso noita jättimäisiä kaltereita, jotka kohoavat korkeuksiin! Tämä rakennus ei voi olla muuta kuin pahan velhon vankityrmä! Nuo ihmiset joutuvat tulemaan tänne vastoin tahtoa! Leikata! Pakko leikata! Äänestää! Pakko äänestää! Ryhmäkuri! Nouse, hyvä ihminen! Sillä me olemme hyvän mielen ritarit. Quijote ja Sancho. Nyt minä tiedän, miten maailmasta tehdään parempi paikka. Mm-hmm.
pitää lähteä heti kertomaan kavereille. Minkäs nimisiä kavereita sinulla on? Juha, Petteri ja yksi Sampo. Kihote ja Sancho. Sancho! Maailma pelastuu vain teoilla. Joo. Niin, ohjaamme ratsumme seuraavaksi. Joo. Laita nyt se kännykkä pois. Kaikkihan näin tekee. Katso vaikka. Kaikkihan ovat aivan kuin lumottuja. Eikö tuo olekin paha velon linnake, josta tätä kaikkea ohjaillaan? Thank you.